No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa mä ajattelin puhua teille tämmöisestä asiasta kuin virheen korjaus. Ja mä ajattelin kertoa teille mun mielestä tämmöisestä kahdesta vähän niinku konstruktiivisesta tavasta niinku suhtautua virheisiin. Ja mä rupesin miettimään sitä, että kun yleensä niinku virheisiin suhtaudutaan silleen, että kysytään se kysymys, että miten mä voin korjata tämän virheen. Että mitä kaikkea pitäisi tehdä, että mä saisin korjattua tämän virheen. Mutta mä keksin kokonaan tämmöisen toisen tavan periaatteessa ajatella, joka on se, että minkälaisessa ympäristössä tätä virhettä ei pääsisi ollenkaan syntymään. Ja mä selitän tän nyt teille silleen, että mulla oli mun menneisyydessä oli semmoinen kirjoitusprojekti, jossa se tarina meni jotenkin silleen, että ihmiskunta oli kussu tämän maapallon niin kuin ekosysteemin niin pahasti, että maapallolta lähetettiin muutamia sellaisia superälykkäitä ihmisiä sellaiselle kaukaiselle planeetalle. Ja siellä kaukaisella planeetalla niillä oli semmoinen vähän niin kuin simulaattori niiden käytössä, jonka avulla niiden piti kehittää sellainen periaatteessa sivilisaatio, jossa ne ongelmat, joita ihmiskunnassa oli tapahtunut, niin ei pääsisi ollenkaan tapahtuu. Ja musta tuntuu, että sen ansiosta, kun mä kirjoitin sitä tarinaa, mä kirjoitin sitä ihan vitusti, niin musta tuntuu, että sen ansiosta mä oon ylipäätänsä ruvennut kelaamaan enemmän elämässä tälleen, että jos meillä on joku niin sanottu virhe, niin mitä kaikkea pitää tehdä sille ympäristölle, että sitä virhettä ei pääsisi edes tavallaan syntymään. Eli voi ajatella tälleen, että periaatteessa tällä metodilla niin yritetään estää sen virheen syntymistä ylipäätänsä. Ei silleen, että rikotaan jotain ja sitten mietitään, että miten me voidaan se korjata, vaan enemmän silleen, että miten me voidaan luoda semmoinen juttu, jossa tämä ei pääse ikinä rikkoutumaan edes. Ja näin. Te voitte sijoittaa erilaisia niin kuin juttui tähän, mutta esimerkiksi, että jos teillä on esimerkiksi tämmöinen ongelma teidän elämässä, että te ette saa teidän niin kuin vaikka niin kuin painoa vaikka hallintaan, että te olette ylipainoisia vaikka, tai sitten teillä on jotain muita addiktioita, niin kelatkaa sitä, että minkälaisessa ympäristössä tämä ei olisi edes mahdollista. Ja sitten yrittäkää toteuttaa se ympäristö, niin kuin kuvitelkaa se. Että minkälaisessa ympäristössä ei olisi edes mahdollista olla ylipainoinen. Ja sitten toteuttakaa se. Niin kuin silleen. Elikkä niin kuin tavallaan tämä on vähän vaihtoehtoista ajattelua verrattuna tähän tavalliseen kapitalistiseen ajatteluun, joka on se, että okei, meillä on kysyntää ja on tarjontaa ja sitten sä saat itse valita. Tämä on enemmän silleen, että et meillä on joku ideaali ja sitten me luodaan ympäristö, jossa ei ole edes varaa tehdä niitä huonoja valintoja. Et sinänsä tässä on niinku vähän niinku tietyllä tapaa semmoinen diktatoriaalinen niinku ajatus niinku takana, mutta se, mitä mä oon huomannut mun omasta elämästäni, niin on se, että tämmöinen ajattelutapa oikeasti toimii, mutta tää saattaa olla aika vaikea niinku oppia, eikä tää toimi kaikessa kyllä tietenkään, mutta silleen. Ja jos te opitte ajattelemaan tälleen, niin tätä on hyvin, tätä pystyy sijoittamaan melkein tosi monenlaisiin erilaisiin tavallaan niin kuin, tavalla tapauksiin. Että tämä on niin kuin, tietyllä tapaa semmoinen jännä juttu, että jos te esimerkiksi ajattelette tätä ympäristökatastrofia, niin monethan just tavallaan kelaa tälleen, että okei, että miten me voidaan niin kuin, ratkaista tämä ympäristökatastrofi, että minkälaisia muovipusseja pitäisi käyttää ja minkälaisia autoja pitäisi valmistaa ja kaikkea muuta tämmöistä. Mutta sitten toisaalta voi kysyä sitä, että miksi on syntynyt tai mikä ihmisessä on se juttu, joka on aiheuttanut sen, että tämmöinen ympäristökatastrofi on edes mahdollista. Eli mä meinaan täällä, että minkälaisessa ympäristössä tätä ei voisi edes tapahtua. Mä meinaan täällä myös niin kuin tavallaan esimerkiksi just sitä ihmistä. Että miten ihmisen pitäisi olla erilainen, että
sitä ympäristökatastrofia esimerkiksi tällä planeetalla ei olisi päässyt tavallaan syntymään. Et te voitte kuvitella erilaisia niin kuin vaihtoehtoisia skenaarioita, että miten esimerkiksi ihmisen niin kuin reproduktiivisuutta tai niin kuin lisääntyvyyttä tai lisääntymis niin kuin tapaa voisi muuttaa, että tämmöistä ei pääse syntyä. Et mitä jos ihmiset olisi niin kuin kasveja, että ne olisi niin kuin kasvaisi maasta ja ne ei voisi edes liikkua, että ne olisi niin kuin kasveja. Ja silleen, että mitä jos ne olisi sellaisia, että sä synnyt jonkun sun naapurin viereen siitä ja te ette pääse ikinä liikkumaan silleen niin kuin silleen. Ja sit se on luojan lykyssä, että kuka se on, minkä niin kuin viereen satut silleen kasvamaan ja siinä sitten oot lopun elämässä ja näin. Niin. Tämä on yksi vaihtoehto. Siis sinänsä tämä on aika out of the box vaihtoehto, että tuskin kukaan tuo televisiossa tulee sanoa teille, että hei, että mitä jos muutettaisiin ihmisyyttä silleen, että me kaikki niin kuin, että istutettaisiin kaikki itsemme maahan, että ei liikuttaisi enää, että miten olisi ja silleen, mutta ei näin kovin moni tuutta varmaan tavallaan silleen ajatelleeksi, mutta tässä ei olekaan kysymys siitä, että onko se mahdollista vai ei, vaan tässä on kysymys siitä, että me yritetään tavallaan niin kuin ymmärtää tämän kautta sitä, että onko mahdollista, että olisi olemassa joku ympäristö, joka estäisi kokonaan tämän tapahtumisen. Koska silloin meidän ei tarvitsisi periaatteessa muuttaa sitä käytöstä, niin kuin te tajutte. Että jos ei ole jotain vaihtoehtoa saatavilla, niin silloin ei ole myöskään vaihtoehtoa, että se sitä niin kuin käytöstä pääsisi syntymään, jossa se huono tavallaan valinta tavallaan tapahtuu. Tämä on vähän sellaista, jos puhutaan vaikka niin kuin tuosta tahdonvoimasta, niin se tahdonvoima asetetaan vähän niin kuin taka-alalle ja ruvetaan miettimään oikeasti sitä, että mitä jos tämän asian voisi ratkaista jollain muulla tavalla kuin sillä, että sä olet asioiden ympäröimänä, jotka koko ajan yrittää motivoida sua huonoihin tavallaan valintoihin, että miten sä voisit muuttaa tällaista ympäristöä, että miettikää. Ja näin, mutta joo, tämä on ollut silleen mun, niinku, vähän niin kuin mun magnum opus tässä elämässä, että et jos useimmat ihmiset tajuais nämä työkalut, millä mä tätä elämää silleen elän, niin mä sanoisin, että me oltaisiin oikeasti aika vitun nextillä levelillä kohta, mutta se ei ihan helposti tule tapahtumaan. Ja silleen. Mutta kiitos, että katselitte.